Oppitunti 1. Matkan suunnittelu. Se on täydellinen idea. Tarkistan ensi kuussa lähtevät lennot ja katson, mitä tarjouksia löydän. Se kuulostaa hienolta. Ennakkosuunnittelu voi todella säästää rahaa ja tehdä matkasta sujuvamman. Täsmälleen. Etsin parhaat vaihtoehdot, jotka sopivat aikatauluihimme ja budjettiimme. Kyllä, ja jos löydämme hyvän tarjouksen, meidän tulee ehdottomasti varata se nopeasti varmistaaksemme paikkamme. Täysin. Mitä nopeammin varaamme, sitä paremmat mahdollisuudet meillä on saada haluamamme lennot. Lisäksi se antaa meille enemmän aikaa suunnitella matkareittiämme ja selvittää, mitä haluamme tehdä saapuessamme. En malta odottaa. Uuden määränpään etsiminen yhdessä on seikkailu. Kyllä, ja rakastan uusien paikkojen löytämisen ja muistojen luomisen jännitystä. Tehdään tästä matkasta unohtumaton suunnittelemalla jokainen yksityiskohta oikein. Oppitunti 2. Ostosmukavuus. Kyllä, on erittäin kätevää, että heillä on laaja valikoima tuotteita. Täysin. Shoppailu helpottuu huomattavasti, kun kaikki löytyy yhdestä paikasta. Pidän siitä, että saan elintarvikkeita, taloustavaroita ja jopa henkilökohtaisen hygienian tuotteita yhdellä matkalla. Kyllä, se säästää paljon aikaa ja vaivaa, varsinkin kiireisinä päivinä, kun minulla on paljon tekemistä. Lisäksi monipuolisen valikoiman ansiosta voimme kokeilla uusia brändejä ja tuotteita, joita emme ehkä ole aiemmin harkinneet. Täsmälleen. On aina jännittävää löytää uusia suosikkeja ostoksilla. Ja sen mukavuus, että kaikki on käden ulottuvilla, tekee siitä paljon vähemmän stressaavaa. Kyllä, se todella parantaa yleistä ostokokemusta ja tekee siitä nautinnollisen. Hyödynnetään tämä mukavuus ja hankitaan pian kaikki tarvitsemamme. Oppitunti 3. Vaellusseikkailu. Vaellus Shanghaiin rehevissä viidakoissa kuulostaa seikkailunhaluiselta, eikö niin? Se tekee ehdottomasti. Voin vain kuvitella, kuinka kauniita ja eloisia maisemien on oltava. Kyllä, vehreyden, villieläinten ja raikkaan ilman yhdistelmä loisi unohtumattoman kokemuksen. Kuinka kauan meidän pitäisi mielestäsi suunnitella vaellusta? Haluan varmistaa, että meillä on tarpeeksi aikaa tutkia. Mielestäni muutama päivä olisi ihanteellista uppoutua täysin ympäristöön ja nauttia seikkailusta. Se kuulostaa täydelliseltä. Se antaa meille mahdollisuuden nähdä kaikki ilman kiirettä. Lisäksi voimme käyttää aikaa ja arvostaa luonnon pieniä yksityiskohtia matkan varrella. Kyllä, ja ehkä jopa ota valokuvia vangitaksesi muistoja matkastamme. Aloitetaan yksityiskohtien suunnittelu ja varmistamme, että olemme valmiita tähän jännittävään vaellukseen. Oppitunti 4. Vakuutuksen hakeminen. Kyllä, onneksi muistan ostaa omaisuudelleni vakuutuksen, joten joudun tekemään korvaushakemuksen, kun olen palannut kotiin. Se on helpotus. Vakuutus on aina hyvä ottaa, varsinkin matkoilla. Täysin. Se tarjoaa mielenrauhaa, kun tiedän, että olen suojattu, jos jokin menee pieleen. Täsmälleen. Mitä tapahtui, jolloin päätit tehdä kanteen? Vahingoitin kannettavani vahingossa yrittäessäni mahtua sitä laukkuuni kiireisenä hetkenä lentokentällä. Voi ei. Voin kuvitella, kuinka stressaavaa sen on täytynyt olla, varsinkin kaiken hälinän kanssa. Kyllä, se oli melko kaoottista, mutta ainakin tiedän, että voin periä osan kuluista vakuutukseni kautta. Se on hieno tapa katsoa sitä.
On aina parempi varautua odottamattomiin tilanteisiin. Ehdottomasti. Pidän kaikki tarvittavat asiakirjat valmiina reklamaatioprosessia varten. Oppitunti 5. Chicagon nähtävyydet. Chicagossa on niin monia upeita nähtävyyksiä, kuten Chicagon taideinstituutti ja Field Museum of Natural History. Kyllä, molemmat paikat ovat uskomattomia. Taideinstituutilla on niin laaja kokoelma taideteoksia eri aikakausilta. Täysin. Pidän siitä, että voit nähdä kaiken impressionistisista mestariteoksista moderniin taiteeseen yhdessä paikassa. Myös Field Museum on kiehtova, varsinkin dinosauruksia ja muinaisia kulttuureja käsittelevien näyttelyineen. Kyllä, se on kuin matka ajassa, ja esineet ovat todella kiehtovia. Voisin viettää tunteja molemmissa paikoissa tutkien näyttelyitä ja oppien uusia asioita. Varmasti. Aina löytyy jotain uutta, mikä tekee jokaisesta vierailusta ainutlaatuisen kokemuksen. Lisäksi Chicagon arkkitehtuuri itsessään on upea, mikä lisää kaupungin yleistä viehätysvoimaa. Ehdottomasti. Suunnitellaan päivä tutkiaksemme molempia nähtävyyksiä ja nauttiaksesi kaikesta, mitä heillä on tarjottavanaan. Oppitunti 6. Harjoitusohjelma. Kuinka usein treenaat? Olen viime aikoina yrittänyt pysyä rutiineissani johdonmukaisena. Harrastan liikuntaa 3 kertaa viikossa, mikä auttaa ylläpitämään energiaani ja yleistä terveyttäni. Se on hienoa. Huomaan, että säännöllinen liikunta todella parantaa mielialaani ja tuottavuuttani. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka lyhytkin harjoitus voi vaikuttaa siihen, miltä minusta tuntuu koko päivän. Kyllä, yritän sekoittaa sen erilaisiin aktiviteetteihin, kuten juoksemiseen, pyöräilyyn ja joogaan, jotta asiat pysyisivät mielenkiintoisina. Se on fiksu lähestymistapa. Monipuolisuus voi auttaa ehkäisemään tylsisyyttä ja työstämään erilaisia lihasryhmiä. Täsmälleen. Lisäksi se pitää minut motivoituneena kokeilemaan uusia asioita ja haastamaan itseni. Olen samaa mieltä. Kannustetaan toisiamme pysymään rutiineissamme ja ehkä jopa treenaamaan yhdessä. Se kuulostaa suunnitelmalta. Kun sinulla on treenikaveri, voit tehdä harjoittelusta nautinnollisempaa. Oppitunti 7. Karibian tutkimus. Karibianmeren rannikot ovat upeita, mutta tarinat kullasta sisämaassa houkuttelivat tutkimusmatkailijoita lähtemään sisämaahan. Se on niin totta. Aarteen houkutus on ajanut monet seikkailijat kautta historian etsimään onneaan. Kyllä, ne tutkijat kysyivät alkuperäiskansoilta kullan sijainneista, mikä johti merkittäviin kohtaamisiin. Täsmälleen. On kiehtovaa ajatella, kuinka nämä vuorovaikutukset ovat muokanneet alueen historiaa. Ja vaikutus sekä tutkimusmatkailijoihin että alkuperäiskansoihin oli syvällinen ja usein traaginen. Täysin. Se toimii muistutuksena monimutkaisista historiasta, jotka kietoutuvat etsintään ja kolonisaatioon. Mielestäni on tärkeää ottaa oppia näistä tarinoista, jotta ymmärrät tutkimisen laajemmat vaikutukset. Ehdottomasti. Historia opettaa meille arvokkaita opetuksia ihmisyydestä ja vuorovaikutuksestamme. Sukellaan syvemmälle näihin historiallisiin kertomuksiin ja löydämme lisää Karibian menneisyydestä. Oppitunti 8. Maksutiedot. Tietenkin. Voinko saada korttitietosi maksun käsittelyä varten? Varma. Se on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9:0. Hienoa, kiitos. Varmistan, että kaikki on turvassa kaupankäynnin aikana. Arvostan sitä. On aina hyvä tietää, että tietojani käsitellään turvallisesti. Täysin. Otamme yksityisyyden erittäin vakavasti ja varmistamme, että kaikki tiedot on suojattu. Se on lohduttavaa kuulla. On tärkeää tuntea olosi itsevarmaksi tehdessäsi verkkokauppoja. Kyllä, ja kun maksu on käsitelty, saat vahvistussähköpostin heti. Täydellinen. Pidän silmällä tätä vahvistusta varmistaakseni, että kaikki sujui sujuvasti. Jos sinulla on kysyttävää jälkeenpäin, ota rohkeasti yhteyttä. Oppitunti 9. Päivittäistavaraluettelo. Hyvä tietää. Siirrytään nyt vihanneksiin. Tarvitsen porkkanaa, parsakaalia ja muutamia muita välttämättömiä asioita. Kuulostaa vahvalta listalta. Porkkanat ja parsakaali ovat hyviä terveelliseen ruokavalioon. Kyllä, ne eivät ole vain ravitsevia, vaan myös monipuolisia erilaisiin ruokiin. Täsmälleen. Voit paistaa niitä, höyryttää tai jopa lisätä ne keittoihin saadaksesi lisämakua. Lisäksi ne sopivat erinomaisesti välipalaksi, varsinkin kun yhdistät ne hummuksen kanssa. Se on totta. Pidän siitä, että minulla on terveellisiä välipaloja käden ulottuvilla, ja nautin niistä koko päivän. Varmistamme, ettemme unohda muita vihanneksia, joita saatamme tarvita viikolla. Ehdottomasti. Hyvin varustettu jääkaappi tekee aterioiden suunnittelusta paljon helpompaa. Olen innoissani voidessani kokeilla uusia reseptejä kaikista näistä tuoreista aineksista. Oppitunti 10. Vaikutukset käyttäytymiseen. Jotkut ihmiset saattavat puhua liikaa vaikutuksen alaisena, mikä voi johtaa odottamattomiin tilanteisiin. Kyllä, on mielenkiintoista, kuinka alkoholi tai muut aineet voivat muuttaa ihmisen käyttäytymistä dramaattisesti. Täysin. Jotkut ihmiset tulevat aggressiivisiksi tai masentuneiksi, ja he osoittavat monenlaisia reaktioita. Se on muistutus siitä, kuinka tärkeää on tuntea rajamme ja olla vastuussa. Ehdottomasti. Ymmärtäminen, miten aineet vaikuttavat meihin, voi auttaa estämään negatiivisia seurauksia. Kyllä, ja on erittäin tärkeää huolehtia ystävistä ja varmistaa, että he ovat turvassa ollessaan tässä tilassa. Olen samaa mieltä. Avointen keskustelujen kannustaminen näistä aiheista voi parantaa tietoisuutta. Täsmälleen. Kyse on kannustavan ympäristön luomisesta kaikille. Käydään nämä keskustelut kollegoidemme kanssa terveellisten valintojen edistämiseksi. Oppitunti 11. Postikorttien lähettäminen. Hei! Oletko koskaan lähettänyt postikorttia aiemmin? Se on niin mukava tapa pitää yhteyttä perheeseen ja ystäviin. Kyllä, minulla on. Käsinkirjoitetun muistiinpanon vastaanottamisessa joltakin on jotain erityistä. Täysin. Se lisää persoonallisuutta, jota digitaaliset viestit eivät vain voi toistaa. Täsmälleen. Pidän siitä, miten postikortit vangitsevat hetken ajassa ja tietyn paikan. Kyllä, niissä on usein kauniita kuvia, jotka muistuttavat meitä matkoistamme ja kokemuksistamme. Ja on hauskaa valita postikortti, joka kuvastaa matkakohdettasi. Ehdottomasti. Se tekee postikortin lähettämisestä entistä merkityksellisempää. Lähetetään seuraavalla matkallamme postikortteja, jotka luovat kestäviä muistoja muille. Olen mukana. Se on loistava tapa jakaa seikkailumme läheisten kanssa, joista välitämme.
Oppitunti 12. Rokotukset tärkeys. Oletko käynyt tarkastuksessasi? Nämä rokotuksiksi kutsutut injektiot ovat tärkeitä sairauksien ehkäisyssä. Kyllä, sain juuri omani. Rokotukset suojaavat paitsi itseämme, myös yhteisöä. Täsmälleen. He työskentelevät kouluttamalla immuunijärjestelmäämme tunnistamaan ja torjumaan tiettyjä taudin aiheuttajia. On kiehtovaa, miten nykyaikainen lääketiede on edistynyt tehdäkseen nämä ennaltaehkäisevät toimenpiteet mahdollisiksi. Täysin. Rokotukset ovat olleet merkittävässä roolissa epidemioiden hallinnassa ja ihmishenkien pelastamisessa. Kyllä, ja kaikkien on tärkeää pysyä ajan tasalla saatavilla olevista rokotuksista. Olen samaa mieltä. Se on yhteinen velvollisuus varmistaa yhteisöjemme terveys. Jatketaan rokotusten puolustamista ja kannustetaan muita pysymään ajan tasalla. Ehdottomasti. Yhdessä voimme edistää terveempää tulevaisuutta kaikille. Oppitunti 13. Projektin määräajat. Meidän pitäisi keskustella suorituksista ja niiden määräajoista varmistaaksemme, että kaikki pysyy oikeilla jäljillä. Kyllä, se on välttämätöntä. Selkeiden määräaikojen asettaminen auttaa kaikkia ymmärtämään vastuunsa. Täysin. Sen avulla voimme hallita aikaamme tehokkaasti ja välttää viime hetken kiireet. Lisäksi kun kaikki tietävät mitä odottaa, se luo sujuvamman työnkulun koko tiimille. Olen samaa mieltä. Pyritään saamaan ensimmäinen luonnos valmiiksi kuun loppuun mennessä. Kuulostaa vakaalta suunnitelmalta. Se antaa meille tarpeeksi aikaa tarkistaa ja tehdä muutoksia tarpeen mukaan. Kyllä, ja säännölliset sisäänkirjautumiset auttavat meitä pysymään ajan tasalla ja vastaamaan mahdollisiin haasteisiin nopeasti. Ehdottomasti. Viestintä on avainasemassa hankkeen onnistumisen kannalta. Pääpiirteillään tavoitteemme ja jaetaan ne tiimin kanssa pitääksemme kaikki ajan tasalla. Oppitunti 14. Liikuntatavat. Tiedätkö, olen lukenut kuinka jotkut lemmikit nauttivat liikunnasta, varsinkin ne, jotka rakastavat pyörällä juoksemista, mutta on mielenkiintoista pohtia, kuinka pieni häkki riittää heille usein. Täysin. On kiehtovaa, kuinka pienessäkin tilassa eläimet voivat löytää tapoja pysyä aktiivisina ja viihtyä. Kyllä, monet pienet lemmikkieläimet, kuten hamsterit, viihtyvät ympäristöissä, joissa niillä on mahdollisuus juosta ja tutkia ja hyödyntää ympäristöään parhaalla mahdollisella tavalla. Se on totta. On hämmästyttävää, kuinka heidän vaistonsa saa heidät harjoittelemaan, jopa ahtaassa tilassa. Ja se on muistutus siitä, että fyysinen aktiivisuus on yleismaailmallista, niin ihmisille kuin eläimille. Me kaikki tarvitsemme jonkinlaista liikettä pysyäksemme terveinä. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää luoda liikuntaa kannustavia ympäristöjä koosta tai tilasta riippumatta. Varmasti. Lisäksi näiden eläinten tarkkaileminen voi opettaa meille paljon leikin ja toiminnan tärkeydestä elämässämme. Kyllä, me kaikki voisimme hyötyä enemmän liikkeen sisällyttämisestä päivittäisiin rutiineihin, aivan kuten nuo pienet urheilijat. Asetetaan tavoitteeksi pysyä aktiivisina ja innostaa muita tekemään samoin, missä tahansa olemmekin. Oppitunti 15. Kodin perusasiat. Uudessa paikassamme on ruokapöytä ja tuolit, joten se tuntuu paljon kutsuvammalta kokoontumiseen. Se on upeaa. Ruokailutila on välttämätön aterioiden jakamiseen ja muistojen luomiseen ystävien ja perheen kanssa. Täysin. Siellä keskustelut virtaavat ja yhteydet syvenevät, tehden siitä kodin sydämen.
ja huomasin, että lähellä on myös pesuhuone tai kylpyhuone, mikä lisää tilan mukavuutta. Kyllä, hyvin sijoitettu kylpyhuone on ratkaisevan tärkeää, varsinkin kun viihdyttää vieraita. Olen samaa mieltä. Ne pienet yksityiskohdat tekevät kodista toimivan ja viihtyisän. Varmasti. Voin jo kuvitella järjestäväni päivällisjuhlia ja nauttivani pitkistä keskusteluista tuon pöydän ääressä. Se kuulostaa ihanalta. Varmista, että sisustamme tilan tyylimme mukaan ja teemme siitä vielä viihtyisämmän. Ehdottomasti. Kutsuva ilmapiiri rohkaisee kaikkia tuntemaan olonsa kotoisaksi. Oppitunti 16. Juhlien suunnittelu. Hienoja uutisia. Heillä on myös astioita, joten meidän ei tarvitse huolehtia siitä juhlissa. Täydellinen. Suunnittelu on paljon helpompaa, kun meidän ei tarvitse ajatella omien astioiden tuomista. Täysin. Tämä tarkoittaa, että voimme keskittyä hauskoihin osiin, kuten ruokaan ja koristeisiin. Kyllä. Pitäisikö meidän lähettää kutsut pian varmistaaksemme, että kaikilla on aikaa vastata? Ehdottomasti. Mitä nopeammin lähetämme heidät, sitä paremmat mahdollisuudet meillä on saada kaikki yhteen juhliin. Olen samaa mieltä. Olisi mukava nähdä ystäviämme ja viettää aikaa yhdessä. Lisäksi, jos sinulla on tarpeeksi aikaa suunnitella aktiviteetteja ja ruokalistoja, se tekee kokoontumisesta entistä nautinnollisempaa. Täsmälleen. Viimeistetään yksityiskohdat ja hankitaan kutsut mahdollisimman pian. En malta odottaa. Tästä juhlasta tulee huikea. Oppitunti 17. Liikekumppanuus. Täysin. Ehdotan, että keskustelemme mahdollisesta liikekumppanuudesta, joka voisi olla molempia osapuolia hyödyttävä. Se kuulostaa kiehtovalta. Olen aina avoin tutkimaan uusia mahdollisuuksia, jotka voivat johtaa kasvuun ja menestykseen. Kyllä, uskon, että vahvuuksien yhdistäminen voisi luoda voimakasta synergiaa markkinoille. Olen samaa mieltä. Hyödyntämällä omia taitojamme voimme saavuttaa enemmän kuin voisimme yksin. Täsmälleen. Piirretään tavoitteemme ja katsotaan, kuinka voimme kohdistaa visiomme tähän kumppanuuteen. Se on hieno idea. Selkeä käsitys auttaa meitä navigoimaan prosessissa sujuvasti. Mielestäni on tärkeää keskustella myös odotuksistamme ja rooleista, joita kuvittelemme meille jokaiselle. Kyllä, läpinäkyvyys on avainasemassa minkä tahansa kumppanuuden vahvan perustan rakentamisessa. Varataan aika sukeltaa tähän syvemmälle ja tutkia mahdollisuuksia yhdessä. Oppitunti 18. Saariseikkailu. Kävin hiljattain saarella, ja se oli todella henkeä salpaava. Näkymät ja tunnelma olivat erilaisia, mitä olen kokenut. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Voin vain kuvitella maisemien kauneutta ja rauhallisuutta luonnon ympäröimänä. Kyllä, vehröys ja kristallinkirkkaat vedet loivat niin rauhallisen ympäristön. Haluaisin kuulla lisää kokemuksistasi. Saitko mahdollisuuden tutustua myös paikalliseen kulttuuriin? Täysin. Uppouduin paikallisiin perinteisiin, mikä lisäsi vierailuun niin paljon syvyyttä. Se on upeaa. Kulttuurin kokeminen parantaa todella matkakokemusta. Kyllä, se antaa sinulle syvemmän arvostuksen paikkaa ja sen ihmisiä kohtaan. Olen niin inspiroitunut. Se kuulostaa matkalta, joka on täynnä seikkailua ja löytöjä.
En malta odottaa, että pääsen jakamaan kaikki yksityiskohdat kanssasi. Suunnitellaanpa joku päivä yhdessä matkaa. Oppitunti 19. Taloussuunnittelu. Suunnitelmistamme keskustellessamme on tärkeää pohtia, kuinka aiomme toimia budjetilla ja taloudellisilla ehdoilla. Täysin. Taloutemme huomioiminen auttaa meitä tekemään tietoisia päätöksiä ja välttämään turhaa stressiä. Kyllä, uskon, että meidän on varmistettava, että talous on selkeästi hahmoteltu ennen kuin lähdemme eteenpäin projekteissa. Se on hieno pointti. Hyvin jäsennelty budjetti ohjaa meitä resurssien tehokkaassa kohdentamisessa. Täsmälleen. On tärkeää seurata kulujamme ja mukauttaa niitä tarpeen mukaan pysyäksemme kurssilla. Ja varasuunnitelma on viisasta, jos odottamattomia kustannuksia syntyy. Olen samaa mieltä. Tehdään kattava rahoitussuunnitelma, joka kattaa kaikki projektimme osa-alueet. Kyllä, tämä ei vain pidä meitä järjestyksessä, vaan myös auttaa meitä saavuttamaan tavoitteemme tehokkaasti. Odotan innolla yhteistyötä tässä ja varmistamme, että pystymme menestymään. Oppitunti 20. Päivittäistä varakauppa. Päivittäistä varakaupassa käyminen joka viikko on osa rutiiniani, ja se on mielestäni varsin nautinnollista. Se on hienoa. Uskon, että säännölliset ruokakauppamatkat auttavat pitämään keittiössäni tuoreita raaka-aineita. Kyllä, sen avulla voit suunnitella ateriat paremmin ja välttää viime hetken noutoruokaa. Täysin. Lisäksi rakastan uusien tuotteiden ja sesonkituotteiden löytämistä vierailujeni aikana. Täsmälleen. Jokainen matka tuntuu miniseikkailulta, varsinkin kun löydän jotain ainutlaatuista kokeiltavaksi. Olen samaa mieltä. Se on myös mahdollisuus tukea paikallisia maanviljelijöitä ja markkinoita mahdollisuuksien mukaan. Kyllä, se tekee ostoksista vieläkin palkitsevamman. Suunnitellaan pian yhteinen ruokareissu. Haluaisin sen. On hauskaa tutkia ja valita suosikkituotteitamme. En malta odottaa. Hyvä ruoka alkaa hyvistä raaka-aineista. Oppitunti 20. Lentokenttämatkailu. Matka lentokentälle kestää yleensä noin 30 minuuttia liikenteestä riippuen, mikä on varsin kätevää. Se on hyvä tietää. Lyhyt matka-aika tekee koko prosessista paljon vähemmän stressaavaa. Täysin. Arvostan sitä puskuria, varsinkin kun saavut lennolle. Kyllä, ja reitin tunteminen auttaa suunnittelemaan lähtöaikaamme, jotta vältytään viime hetken kiireiltä. Täsmälleen. Pyrin aina saapumaan ajoissa, jotta voin tehdä turvatarkastukset ja muut toimenpiteet. Se on viisasta. On parempi olla varma kuin katua, varsinkin mahdollisten viivästysten vuoksi. Olen samaa mieltä. Varmistamme, että annamme itsellemme runsaasti aikaa ennen seuraavaa matkaamme. Ehdottomasti. Sujuva aloitus matkalle voi asettaa sävyn koko kokemukselle. Odotan innolla seuraavaa seikkailuamme. Oppitunti 22. Tasa-arvoperiaate. Meidän on todella kaivettava hallituksen käskyihin yksinkertainen sääntö, älä tee syntiä tasa-arvoa vastaan. Täysin. Se on perusperiaate, jonka pitäisi ohjata toimintaamme ja politiikkaamme kaikilla tasoilla. Kyllä, tasa-arvon edistäminen on välttämätöntä oikeudenmukaisen yhteiskunnan rakentamiselle. Olen samaa mieltä. On tärkeää, että kaikkia kohdellaan kunnioittavasti ja arvokkaasti heidän taustastaan riippumatta.
Täsmälleen. Inklusiivisen kulttuurin luominen ei hyödytä vain yksilöitä, vaan vahvistaa yhteisöjä kokonaisuutena. Kyllä, ja meidän on aktiivisesti pyrittävä purkamaan tasa-arvoa estäviä systeemisiä esteitä. Uskon, että koulutus ja tietoisuus ovat avainasemassa eri ryhmien ymmärryksen edistämisessä. Täysin. Avoimen vuoropuhelun edistäminen voi auttaa kuromaan umpeen aukkoja ja edistämään empatiaa. Tehdään tehtävästämme ajaa tasa-arvoa jokapäiväisessä elämässämme ja innostaa muita tekemään samoin. Oppitunti 23. Kulttuurinen monimuotoisuus. Maailman monet kulttuurit eroavat toisistaan hyvin monin tavoin, ja yksi mielenkiintoisimmista tavoista, joilla kulttuurit vaihtelevat, on niiden perinteet. Kyllä, on kiehtovaa nähdä, kuinka tavat ja käytännöt muokkaavat eri yhteisöjen identiteettejä. Täysin. Jokaisella kulttuurilla on omat ainutlaatuiset juhlansa, rituaalinsa ja uskomuksensa, jotka heijastavat sen historiaa ja arvoja. Olen samaa mieltä. Se tekee matkustamisesta niin rikastuttavaa, saamme kokea nämä perinteet omakohtaisesti. Kyllä, ja näiden erojen ymmärtäminen voi edistää ihmisten keskinäistä kunnioitusta ja arvostusta. Täsmälleen. On tärkeää hyväksyä monimuotoisuus ja oppia toistensa kokemuksista. Uskon, että tarinoiden ja perinteiden jakaminen voi auttaa murtamaan stereotypioita ja rakentamaan yhteyksiä. Täysin. Tutkitaan lisää eri kulttuureista ja juhlitaan niiden ainutlaatuisuutta yhdessä. Olen innoissani. Maailma on täynnä uskomattomia tarinoita, jotka odottavat löytämistään. Oppitunti 24. Ostosalennukset. Löysin juuri hyvän alennuksen mekostani, mikä on niin miellyttävä yllätys. Se on hämmästyttävää. Alennukset tekevät ostoksista aina palkitsevamman, vai mitä? Täysin. Se on kuin löytäisi pienen aarteen, joka tekee ostoksesta vieläkin erikoisemman. Kyllä. Rakastan sitä, kun voin saada jotain, mitä todella haluan, rikkomatta pankkia. Täsmälleen. Tarkistan sen myös ehdottomasti, kuulostaa mahtavalta tilaisuudelta. Sinun pitäisi. Hyvän tarjouksen löytäminen voi joskus johtaa odottamattomiin muotivalintoihin. Totta. Lisäksi on mukavaa tuntea saavasi vastinetta rahoillesi. Kyllä, ja kukapa ei rakastaisi syytä juhlia suurta löytöä. Eikö? Suunnitellaan yhdessä ostoksille menoa ja katsotaan, löydämmekö lisää tarjouksia. Oppitunti 25. Kuurojen edistäminen. Hän tapasi presidenttejä ja pääministereitä ja puolusti kuurojen tai kuulovammaisten olojen parantamista. Se on todella inspiroivaa. Vaatii paljon rohkeutta puhua niiden puolesta, joita usein ei kuulla. Täysin. Hänen päättäväisyytensä vaikuttaa osoittaa, kuinka vaikutusvaltainen ihminen voi olla. Kyllä, ja se korostaa saavutettavuuden ja yhteiskunnan osallisuuden merkitystä. Täsmälleen. Tapaamalla johtajia hän kiinnitti huomiota asioihin, jotka vaativat välitöntä toimintaa. Ihailen hänen sitoutumistaan paremman maailman luomiseen niille, jotka kohtaavat haasteita joka päivä. Se on muistutus siitä, että vaikuttaminen voi johtaa todelliseen muutokseen, kun meillä on intohimoisia ihmisiä, jotka taistelevat asian puolesta. Kyllä. Uskon, että meillä kaikilla on rooli kaikkien yhtäläisten oikeuksien ja mahdollisuuksien tukemisessa. Tehdään se kohta, että koulutamme itseämme ja muita näistä tärkeistä asioista. Oppitunti 26.
palveluista tiedustelu. Toki soitan heille tai lähetän sähköpostia ja tiedustelen heidän saatavuuttaan ja hintojaan. Se kuulostaa suunnitelmalta. On aina hyvä kerätä tietoa ennen kuin tekee päätöksiä. Täsmälleen. Niiden hintojen tunteminen auttaa meitä budjetoimaan vastaavasti ja löytämään parhaat vaihtoehdot. Kyllä, ja on myös hyödyllistä kysyä heidän mahdollisesti tarjoamistaan erikoispaketeista tai alennuksista. Täysin. Joskus heillä on tarjouksia, jotka voivat vaikuttaa merkittävästi. Lisäksi heidän asiakaspalvelunsa tunteminen on välttämätöntä, jotta voimme varmistaa, että olemme hyvissä käsissä. Olen samaa mieltä. Ystävällinen ja reagoiva tiimi voi vaikuttaa suunnitteluun. Varmista, että verrataan muutamia vaihtoehtoja ennen kuin ryhdymme mihinkään. Ehdottomasti. Näin voimme tehdä tietoisen valinnan. Oppitunti 27. Yellowstonen varhaiset vierailijat. He syrjäyttivät nämä maat julkiseksi puistoksi, mikä oli visionäärinen päätös tuleville sukupolville. Täysin. Mutta miksi Yellowstonen varhaiset vierailijat tekivät niin vaikutuksen sen kauneudesta? Heidän mielikuvituksensa valloittivat upeat geotermiset ominaisuudet ja monipuolinen luonto. Kyllä, geisiirien ja kuumien lähteiden on täytynyt olla nähtävä, toisin kuin mikään, mitä he olivat koskaan nähneet. Täsmälleen. Monet kävijät hämmästyivät eloisista väreistä ja ainutlaatuisista maisemista. Ja monenlaiset eläimet biisoneista karhuihin lisäsivät puiston viehätystä. Se todella esitteli amerikkalaisen maiseman luonnon ihmeitä. Minusta on uskomatonta, kuinka nuo varhaiset kokemukset loivat pohjan suojelutoimille. Kyllä, se korostaa luonnon aarteidemme suojelemisen tärkeyttä tuleville sukupolville. Oppitunti 28. Pesulapalvelut. Kyllä, tarjoamme pesutupassa silitysrautaa ja laudat, mikä on niin kätevää. Se on hienoa kuulla. Sen avulla on paljon helpompi pitää vaatteemme terävinä matkoilla. Täysin. Näiden mukavuuksien saatavuus voi vaikuttaa suuresti siihen, miltä meistä tuntuu ulkonäöstämme. Kyllä, ja se on mukava kosketus, joka lisää oleskelumme yleistä mukavuutta. Varmasti. Pienet asiat voivat parantaa kokemustamme merkittävästi. Olen samaa mieltä. Varmista, että hyödynnämme näitä mahdollisuuksia pitääksemme asumme tuoreina. Ehdottomasti. Hyvältä näyttäminen voi lisätä itseluottamustamme, varsinkin matkamme aikana. Kyllä, ja on aina mukavaa saapua tapahtumiin, jotka näyttävät kiillotetuilta ja yhteensovitetuilta. Suunnittelemme asumme sen mukaan ja varmistamme, että meillä on kaikki mitä tarvitsemme. Oppitunti 29. Huumorintajuinen hetki. Hän sekoittuisi ja seisoi jälleen varpaillaan. Mies nauroi sille, tehden siitä kevyen hetken. Se kuulostaa hauskalta. On aina hauskaa, kun ihmiset voivat nauraa itselleen noissa typerissä tilanteissa. Täysin. Se osoittaa suurta huumorintajua ja kykyä suhtautua elämään kevyesti. Kyllä, nuo hetket tuovat ihmiset usein lähemmäs toisiaan, eikö niin? Ehdottomasti. Naurujen jakaminen voi muuttaa kiusallisen tilanteen ikimuistoiseksi. Rakastan sitä, kuinka huumori voi hajottaa jännitystä ja saada kaiken tuntumaan rennommalta. Täsmälleen.
Se on muistutus siitä, että meidän ei pidä ottaa itseämme liian vakavasti koko ajan. Kyllä. Elämän kevyemmän puolen hyväksyminen voi johtaa iloisempaan kokemukseen. Pidetään huolta, että huumorintajumme säilyy elossa seikkailujemme aikana. Oppitunti 30. Gadgetien tutkiminen. Minä myös. Tästä tulee hieno päivä tutkia uusimpia vempaimia teknologiamessuilla. Olen innoissani. Näissä tapahtumissa on aina jotain uutta ja innovatiivista löydettävää. Täysin. Rakastan nähdä, kuinka teknologia kehittyy ja mitä luovia ratkaisuja esitetään. Kyllä, ja on kiehtovaa ajatella, kuinka nämä vempaimet voivat parantaa jokapäiväistä elämäämme. Varmasti. Olen erityisen kiinnostunut uusista älykodin laitteista, joista on tulossa suosittuja. Voi minä myös. Ne voivat todella yksinkertaistaa tehtäviä ja parantaa tehokkuutta kotona. Täsmälleen. Muista tehdä muistiinpanoja niistä, jotka pidämme mielenkiintoisimpia. Ehdottomasti. Se auttaa meitä muistamaan vaihtoehdot, kun harkitsemme ostosten tekemistä myöhemmin. En malta odottaa, mitä teknologian tulevaisuus tuo tullessaan.